Oli harras iltahetki suomalaisessa maatalossa. Mies luki vanhaa Lutherin saarnakirjaa kotona tuvan pöydän ääressä ja perhe kuunteli. Erässä vaiheessa isäntä keskeytti lukemisensa ja katsoi ulos ikkunasta. Silloin hän sanoi, kyllä se tuli rantakoivikko myytyä liian halvalla. Sitten hän taas jatkoi lukemistaan. Väki katsoi kyselevästi toisiaan. Pyhästä Bernhardista kerrotaan, että hän valitti ystävälleen, miten vaikeaa on pitää ajatuksensa koossa, vaikka vain isä meidän rukouksen ajan. Siihen toinen vastasi, että se on helppoa. Miehet löivät asiasta vetoa ja Bernhard lupasi ystävälleen hevosen, jos tämä selviäisi rukouksen loppuun ilman ylimääräistä ajatusta. Niin mies aloitti rukouksen, rukoili jonkin matkaa ja rupesi miettimään, antaakohan se satulankin hevosen mukana. Mielemme on kummallinen kokoelma tietoa, tahtoa ja tunnetta, ja sitä on vaikea hallita. Uskovinakin olemme joskus niin vahvoissa ihmisyyden siteissä, että hirvittää. Tuntuu kuin olisimme edelleenkin lihamme orjia, vaikka meillä on Jumalan sana ja pelastuksen evankeliumi. Meidän pitäisi olla Jeesuksen pyhittämiä, mutta vikaamme näkyvät ja kuuluvat sekä sattuvat ympäristöön. Voi, voi, voi. Kun ihminen ei tarvitse muuta kuin vettä, hän on todella janoissaan. Kun hän joutuu odottamaan muiden apua veden saannissa, hän on aika heikoilla. Tästä kertoo toisen Samuelin kirjan luku 23. Ja Daavidin rupesi tekemään mieli vettä ja hän sanoi, jospa joku toisi minulle vettä juodakseni Betlehemin kaivosta, joka on portin edustalla. Veden tarve kuvaa meille Raamatussa Jumalan sanan tarvetta, jonka Jumala itse herättää meissä. Niin hän tekee meistä itsestään riippuvaisia. Emme voi elää ilman Jumalan sanaa. Kärsimme, kun se puuttuu. Ymmärrämme myös sen, että Jumala on viisaudessaan valinnut jonkin ihmisen tai useitakin ihmisiä sanan jakamiseen tehtävää varten. Toisen tehtävänä on ammentaa sanaa Jumalan kirjoituksista ja jakaa sitä muille. Toinen taas saa olla vastaanottajana. Joskus nämä osat vaihtuvat päinvastoin. Rukous. Kiitos Jeesus, että jaat elävää vettä edelleenkin. Anna sitä minullekin. Mutta auta myös minua mieleni turhuuden voittamisessa, etten kadottaisi sitä hyvää, mitä jaat. Aamen.